Siellä tulee apuun Eijälä, Mateo. Niin harauttaa siinä Mateo Halmetta, kun Jago pääsee linan väliin. Mateo, nyt on monta PK-pelaajaa menossa ylös. Mateo pelaa siihen Ömerille. Vei silloin joukkueessa yksillä johtoa, mutta nyt tulee sitten... Kyllä Boa, Mateo Miguez. Hyvät liikkeet. Mateo laitaan Eijälä. Vamos Magali para Vila. Ojo a Mateo, remate de Mateo, golazo, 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 gol de Matrado Coruso. Llega Mateo desde atrás, Mateo, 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 Mateo. Gol, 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 gol. Gol. Mikä roolissa? Me nähtiin hän mies tuossa yhdessä. Katsotaan tämä tilanne. Mateolle. Mateo matalana siihen. Ja nyt pelataan hyvän näköistä palloa sitten PK pelaa Schaferia. Nyt on aivan vapaa. Mateo lähtee nostamaan. Pääsee tulemaan ensin. Garcia pallon kanssa jälleen lähtee haastamaan, ottaa tyhjät pois. Eli pelaa loista. Schaferi yhteen hyökkäykseen. Mateo, sieltä löytyy Heimonen vähän. On vai... ...referencia y eso ha originado que otros jugadores jugasen de la forma habitual. Pero efectivamente él no ha tenido tantas... Ja pelaa Mateolle. Mateo lähtee nousuun, ne pääsee sieltä nousemaan linjan taakse ja keskitys lähtee, mutta Hurme pääsee. Pelaa laidalle Mateo. Mateo pääsee pelaamaan. Mateo Kaufmann pelaa vierelle uudelleen Mateo. Mateo lähtee nousuun. Villaboa pääsee pelaamaan boksiin. Siellä on Mateo. Mateo jatkee nollaan ja sitten Aleksi Ristola yhteen. Ja nyt on jo Ömer menossa ylhäällä. Vastassa on Väisänen. Ömer pelaa vierelle Kaufmanen, nyt on hyvin laidalla tilaa. Ja useampi mieskin lähtee nousuun. Hieno syöttö sinne linjan taakse. Ömer aivan yksin on, mutta... Ömer. Ja näin lähtee nyt sitten tuo PK vastahyökkäys, joka tällä kertaa olisi sitten vähän vauhtiakin. Miguez hyvin pitää palloa siinä keskellä edelleen. Ristola. Ristola vasemmalta hyvin keskelle. Jälleen Miguez. Laitaan, taas tämä Garcia keskeltä pääsee laukomaan, mutta perinkin... Siis se nuori maalivahti yhden ottelun pelannut. Hyökkäyssä on PK. Kaufmann. Villaboa boksissa aivan hyvin siinä Kaloi pelaa. Saa pelattua. Nyt PK pääsee nostamaan puolesta omaa hyökkäystään. Mateo. Kun Jaago. Mateo. Hyvin kuitenkin nuori Samu Volotinen miestä paikkasi. Ja saman tien pallo uudelleen pelissä. Heimonen pelaa eteenpäin. Mateo nyt olisi Villaboa boksissa. Villaboa pääsee pelaamaan. Ei pääse pelaamaan eteenpäin. Nyt päästään toista laitaa pitkin. Sieltä Mateo tulee keskelle. Hienosti tavoitellaan Mateo siinä seinällä. Pelannut VPS:ssä Veikkaus liigaa. Nyt Mateo. Kuutsi mainio jätte, mutta vähän on eteenpäin. Hienosti siinä rikotaan jo melkein. PK:kin puolustus ennen kuin konsensee PK uudemman kerran nopea hyökkäykseen Garcia. Mateo jo pääsee boksiin tulemaan vastassaan Tatomirovic. Mateo vielä pelaa siihen Garcialle. Garcian veto lähtee, mutta Fernando Linan Rodriguez epäonneen soturina siinä pelasi suoraan pallon hänelle, niin varmasti laittoi sen keskelle. Huono syöttö kuitenkin suoraan Mateolle. Nyt siellä on vierellä menossa miehessä aivan vapaana ja aivan lähellä se on. Täällä olisi keskityt paikkapallo uudemman kerran. Mateo boksiin. Villaboa ei ole paitsiossa. Mateo uudemman kerran. Kuutsi pelaa sinne keskelle ja Mateo vetopaikassa ja laukoo pallon maaliin. PK siirtyy. Ademai. Mateo loistava syöttö sinne keskelle. Kuutsi hakee sieltä Aiseelle ja... Syöttö ei kuitenkaan onnistu hyvin, siinä Kvist tulee vielä taistelemaan pallosta. Mateo kuitenkin pääsee pelaamaan eteenpäin. Nyt on oikealla lailla paljon tilaa. Pallo takana. Se on Mateo, joka pistää pallon reppuun. Seinä Kounako. Hieno upea syöttö. Nyt on Mateo maalipaikassa. Hän pääsee tekemään PK:lle 1-0. Aivan loistava kuvio. Peli, niin kyllä siinä AC Oulu kavereet varmaan aika paljon harmitti semmoinen, että Vikingit ei nyt hirveät palvelusta siinä tehnyt. Kounako. Hieno syöttö ja pääseekö siinä tekemään? Hyvin tulee Mateo. Vasemmalle oivan loistava syöttö.
Atemai, pääseekö laukomaan? Pääsee laukomaan ja laukoo pallon tolppaan ja vielä tulee toista. Ja Portelan syöttö hienosti maita pitkin nopeasti eteenpäin Mateolle. Mateo Coniago, näyttääkö hän tässä vaarallisuutensa? Kyllä. Päätyrajaa kohti, Garcia tulee ja nyt pakkuu tonne. Nyt joutuu Haikonen vaikeuksiin. Ja tässä on paikka, Lucas Garcia. Mateo, tämän ottelun tuhlaaja, poika numero yksi tähän mennessä. Nyt tulee Mateolta loistava syöttö, Lucas Garcia. Maali, Rasimus siirtää pallon viereensä Mateolle. Mateo hakee vasuria ja 2-1. Mateolle, joka on nyt vaihtanut tänne vasemmalle, liikkuu kylläkin todella lailla. Säteellä löytää Kounaagon ja tässä on Kounaagon vahvuutta. Tähän keksi, ollut tänään hyvässä ja pahassa esillä. Laukaus tulee! Ankarista Pablo Kounaago kävi iskemässä kotijoukkueen 1-0 johtoon. Nyt tulee Mateo Mikes, hyvä syöttö sen vasemmalle, Kaloi! Takaisin Mateo Mikesille ja nyt tässä on 2-0, kyllä ei ole vielä! Lähtee Xaverin vapaa potku sieltä noin 40 ja sisäänpäin kiertävänä vaarallisen näköinen on ja siitä pääsee palloon Mateo kakkospalloon ja häntä räyttää. Ja nyt PK vaarallisesti siellä rangaistalueen sisäpuolella ja nyt rikotaan Mateo. Pallo sinne kohti Mateota ja toisella lailla Vilaboa aivan vapaana ja Vilaboa 1-1 maalivahtien kanssa pelaa. Ei kuitenkaan saa sitä omille, nyt laitaan Mateo. Helposti menee Gruborovicista ohi. Ei pääse palloon, nyt lähtee uudelleen PK nostamaan omaa hyökkäystään Mateo. Laitaan Xa. Aina Matti Lähiti ja Antto Tapaninen, oikealla lailla Niko Markkula. Keskikentän pohjalla Iiro Järvinen. Keskikenttä vasemmalta Benno Hanselian. Aleksis Lehtonen. Nyt mennään vauhdilla. Siitä lähtee Raimin nopea. Pallon ottaa Mätähtöinen toppari. Portelan kautta pallo pelataan Mateolle. Heinosella toinen kausi PK:ssa menossa. Ja nyt kumpikaan joukkue ei ole vaihtanut. Maalilla pelaa Oskari Forsman. Tämä hyökkäys katsotaan ensiksi ennen kuin mennään tähän TPS:n kokoonpano. Vilaboa, Mateo ja Kunjagon ensimmäinen mahdollisuus tässä peliä. Ja tästä vapaa-potku joukkueen hyökkäys, mutta TPS pystyy viivyttämään tätä hyökkäystä jonkin aikaa. Rähmönen Radetski. Vaikeita palloja. Siinä sitä liikaa tilaa tulee. Nyt on Mateolla paikka ja PK 3-5 siirtyy johtoon. Maalintekijänä. Mi on ottamassa juuri sitä roolia, mitä sieltä odoteltiinkin. Nyt tulee lisää paikkoja loista. Tuossa tavallaan Portela, Mateo, ehtiikö vielä siihen palloon? Portela pelaa Mateolle, Mateo takaisin Portela ja nyt lähtee. Kupletin juoni on selvä. PK 35, kun se saa palloa hommansa toimimaan. Nyt Vilan puoloista. Viisi alkaa saamaan omaa hyökkäyspeliä käyntiin. Näin tulee Mateo. Mateo, hänkin taitavia espanjalaispelaaja. Loistava syöttö.